aikansa parhaat miekkamiehet 1600-luvun Suomessa ja ensimmäisenä 100 miekan mies. Jesuitat haluavat siepata hänet ja 1000 ansaa odotti kapteeni Kaarnoja ja hänen tovereitaan. He ottivat haasteen vastaan ja taistelu alkoi. Taistelu oikeudesta, uskollisuudesta ja rakkaudesta. Saammeko esitellä kapteeni Olavi Kaarnoja? Elisabeth av Jyllensköldin. Ratsumies Hannu Stålhansken ratsumiesta. Kauniin Kristiina av Jyllensköldin. Kreivi Krister av Jyllensköldin. Pater Morano. Mikään miekka ei pystynyt estämään häntä. Mikään este ei pystynyt häntä pysäyttämään. Eikä kukaan nainen häntä vastustamaan. Teidän puheenne on ihmeellistä. Soturin puhetta. Suudelkaa minua. Jaa. No tuota, meinaaks neiti, että... Juko Bliut. Silloin naiset olivat naisia. Miehet miehet. Pääfilmi on vielä tällä kertaa mustavalkoinen. 100 miekan mies.